Morjesta vaan. Tuossa Setorin tehnyt taas noita näkymättömiä hommia, niin ei ole hirveästi joutunut edes kuvailemaan. Nyt pitää pikkusen sekoittaa kittiä ja Vyrtin perus tämmöistä niin sanottua muovikittiä, joka soveltuu metallin päälle. En mä tiedä miksi sitä sanotaan muovikitiksi, mutta se soveltuu myös muovin päälle. Oikein unprofessional tyyli. Tuossa mulla on tinnerissä likkoamassa vanhoja pultteja, niin tuo tinnerille ottaa myös hyvin maalia irti. Jos pitää vanhoista pultteista vaikka maalia ottaa pois ja vähän ruosetta ja paskakin ottaa pois, niin tuo tinneri näyttää toimimaan ihan ok. Suuri osa pultteista tuun uusimaan, mutta esimerkiksi näitäkin niin tulee tänne ohjaukseen, niin on pakko puhistaa. Niin ultraäänessä ei taho lähteä aina maali pois, niin tuo tinneri on ihan ok. Se on hankalaa, kun se on tuossa kaarevalla pinnalla. Ja tuolla on toinen. Se päällä oli oikeastaan ainoat kuopat, mihin pitää vaan kittiä. Semmoista lusikan kokoiset kuopat, niin on pakko kittaa. Sitten saa tuon maalattua tuon tankin. Tankin loiskelevy on irti. Semmonen iso jakolevy täällä estää, että se polttoaine ei souva koko tankin mitalta, niin se on paska, kun se soutaa tuolla sisällä. Vähän ruosteen paskainen on tuo tankki muutenkin sisäpuolella. Mä Pinelinne sinne jo laitoin ja huuhtelin sitä tankkia, niin lähti pahimmat pois. Se voisi jonkun happopesun vielä vaatia, sitruunahappoa, fosforihappoa tai sitten ihan vaan vanteenpesuhappoa suoraan sitten. Huuhella sitä. Rattikin on melkein valmis tuossa. Yksi maalikerros ehkä tuo vielä lisää. Niin se on siinä vinyylimaali. Ihan tuolla on mennyt. Muovikitillä on kitannut kaikki ne pienet kolot sieltä ja tuota on suihkutellut päälle. Se on pakko ottaa liinalla nyt tuonne, että mä saan tuon autopukin tuota poikki. Tuo etuakseli saa tuonne alle ja sitten vaan pukit tuon etuakseli alle. Joku semmonen patentti pitää nyt tehdä. Jos se nyt nousis siitä. Siinä on kuule Kiinan nostori kohta lujilla, kun se on niin pitkässä asennossa. Kierteet putsata. Seitsemänkymmentä newtonia äsken. Samperiksi. Nyt. Mene. Ja tää on se vanha alkuperäinen tappi. Ei siellä hirveästi välyksiä oo. Se on hyvä tappi. Laskettaanpa tuon pölkyn nokkasta pikkusen. Jos tuon panis tuon lukkopihin ja löisi tuon lukkopihti. Olka-akseliin pitää panna uudet painelaakerit. Slovakiassa tehnyt laake. Ihan normaalit pyöreät kuulet ja vastinlevyt. Samanlainen on tuo Setorin kytkimen painelaakeri, tismalleen sama. Nyt vaihtaa jo väriä.
Kyllä se tuo kuuman puuhallinkin saapi sen värin vaihtumaan. Meni semmos kullanväriseksi semmos kelletänä. Se on siellä. Tänne tulee sitten huoparengas tänne laakerin ulkopuolelle. Noin. Täällä on kas laakerit vaihdettu tänne jalakain. No muuta kuin vaan vassua per. Jaaha. Sitten kun sulla on uudet laakerit, niin miten se sinne soap? Ja se sinne mene. Nyt meni. Siinä on kato se kulumattomat ne akselin päät uuteen laakeriin, niin se on tiukka. Ja nyt kun se meni sinne väliin ja akselin osuuteen, nyt se pyöriikin hyvin, mutta ei ole välyksiä. Kyllä se sinne meni. Tavana isompi vasara käydä hakemassa. Nyt se lumpsahti se huoparengassa painelaakerissa. Tuolla on tuo kiilan paikka. Pikku vasarattu. Varmaan pitää sitten kiiriä jättämään joskus, kunhan siinä on renkaat ja massa painaa sitä. Sinne tulee huoparengas tuonne, mihin mä panin sen huoparengas? Tuo. Vähän vassua tonne huovalle. Yleensä menee paikalle, kun tuo hahlosapi on. Tämähän kevyesti nytten pyörii tuo. Eikä oo paamiveljöksiäkään. Ei nakkassa nitkumaan. Sehän siis onnistuu eikä. Vaikka olla pölökky pikkusen lyhyt. Järkittävän korkea tulee traktorista. Sehän nousee 30 senttiä tuo lattiapinta ylemmäs ainakin. Pikkusen tuetaan tuo. Ruppee nosturista loppu kapasiteetti. Ei muuta kuin vaan uutta intialaista eturengasta. MRL-merkkiset rattaat. Nämä on 6,5 profiililtaan ja 16 tuumaa. Tässä on alkuperäistä ollut 5,5, eli otin tuuman profiili isommat renkaat. Siksi tämä nousee nyt niin korkea. MRL-renkaat. Nämä oli halvimmat renkaat, niin siksi ostin nämä. Kyllähän ne Intian pojat niinku renkaat osaa minun mielestä tehdä, että niissä on kyllä enemmän oikeita kumia ja kaiken maailman myrkkyjä, mitä näissä Euroopan ympäristö joutsenmerkkirenkaissa. Yes. On se vähän ilmassa kuitenkin niin, että vähän tulee laskeutunut. Nosti sen tuohon vanerin päälle. Historiallinen hetki, vauhtipyörän nosto. On tässä monta mutkaa varmaan vielä matkassa. Laitetaanpa tuo kiila tonne. Se on karkastu se kiila, niin se ei mellytty.
Nyt, jes. On se julman kokoinen ratas. Uusi lukkolevy tuo sakara pannaan tänne kiilan pessäänsä. Sitten mutteri tulee näin päin. Tähän on palannut öljy kiinni ja tämä on kirkas, pysynyt suojassa. Toki se keulan mutterikin nyt kirriikin. Keksis vaan momentin näin. Yritin googlettaa, ei löytynyt. En tiedä miten tiukkaa se pitää vielä. Tää vähän kysellä vielä lisää. Se toriryhmästä vähän kysellä. On siellä nytten kuitenkin kierteet. Eiköhän se toi. Pitää 10-9 voltilla panna tuo kytkin kiinni. Niin se pitää. Sain ohjeet tänne napamutterin kiristykseen. Mä pikkusen laitan tänne öljyä. Tänne ei välttämättä tarvitse laittaa mitään rasvaa, mutta pannaan ihan pikkusen. Lähtee juutas vielä irti, jos pistää liikaa. Onpa liukas kyllä nytten tuo kierre. Ja tää pitää oikeesti ähkästä kuulemaan kiinni. Ihan raivokiristys tänne. Ei mitään höntelökiristyksiä. Ihan niin paljon kuin ikinä jaksaa vähän. Mutta tuo pölkkysysteemi on vaan se haaste, kun pitää vaihtaa avvaakin tänne. Mä paan tämän tuonne keulalle ja otan tuon T-vääntimen. Ei se enää tiukemmalle mene. Ois semmonen 3000 iskevä mutteriffä. Paine ilman vean. Kyllä se pikkusen vieläkin. Oiskohan se kiinni? On se kiinni. Käsi ihan revähti. Jospa se olisi kiinni. Tuolle vähän nytkyy siinä. Niin. Lukkolevy pitää taittaa tuolta poikkeja. Silmälaakeri pitää panna tuonne päähän. Tuossa on kytkimeen nytten tuo levylle tuo keskitystappi. Tuo ohupää menee silmälaakeriin ja tuo menee tuonne kytkinlevyyn, niin saa tuon levyn pysymään siellä sitten keskellä. Ja pitää katkaista vannessa. Sorvasin tuossa äsken ohi. Asetelmakin piti käyttää vielä prässissä, piti panna kuparirasvaa näihin muttereihin, kun tuohon pitää säätää sitten sitä pienestä reiästä kopuloimalla tuo kytkiasetelma. Raaka säätö tehdään tuohon vauhtipyörän pintaan sitten. Oli niin vähän niin kuin nalakkaa nuo mutterit kiinni, oli pakko rasvata. Se on sen verran äkäinen tuo jousikuormitus tuolla, että ei tahtonut kunnolla pyöriä. Jes. Ei mut kuin kytkimen kimppu. Noin. Menisikö se sorkkarauvalla sitten loppuun? Tuonne. Onpa kyllä löy. Keskitystappi. Se on tarkoituksella vähän silleen niin kuin löysä, että se ei sinne jummiin jää. Että pikku se soutaa siinä, soutaa se laakeri se keskustakin siellä.
Eli nyt tuosta kytkin levyn pooriakselin päästä niin 29,5 kun mitataan tuo, niin se on sitten siinä. Tää löysyttää. Ei kun kirii. Se pitää kirii. Tässä on kyllä niin paljon mittavirheitä tulee tämmöisessä hommassa, että 29,3. 29 ja 8. Sitten kun tuolla pitäisi vielä osua tuo lukitusreikäkin, mihin tulee lanka, niin tuonne kohdalle ja ei siellä montaa vaihtoehtoa ole. Tosiaan kun tää on noita reikiä silleen harvassa, niin ei näitä saa hyvättä 0,5 millin tarkkuudella saapi kohdalla. Sen 0,2 millin vaatimuksen, mikä tuolla kirjassa on, niin voipi unohtaa. Se on siinä. Suurin piirtein nyt 73 milliä tätä vauhtipyörän pinnasta. Jospa sitä setorin voima välittyy vaihdelaatikkoon. On hiasta hommaa tää kassaaminen. Muutama jutun kerkeänä tehdä töitä jälkeen illassa. Tuo on tuo vauhtipyörän kautta kytkin koppa, niin se on nyt puhistettu ja maalattu. Sisuksetkin on nyt puhtaat. Tuonne pitää tuo Stefatonen reikänsä nyt vaihtaa ja se painelaakerin asetelma pitää nyt tuonne fiksailla. Sitten vähän teippiä irti ja nostetaan tuo koppa paikalle. Tuossa on nyt se painelaakerin asetelma sille kytkimelle, niin nyt mä ehkä ymmärrän, miten tämä suurin piirtein tämä laakeri on täällä kiinni. Se on löydetty tuommoisilla renkailla sinne, tuo peltikiekko, sinne tulee uusi ja siinä on sitten slovakkialainen uusi painelaakeri. Tämä on ihan normaali tämmöinen perinteinen kuulapainelaakeri. Ovella tälleen tehty. Pikkusen lakkaa tuonne ihan varulta. No. Saisiko se iskettyä sitä irri? Tuolla on nytten tuo kiekko tuolla sisällä. Se pitää saada iskettyä sieltä pois. Se on tässäkin kuulapainelaakerissa, niin jompikumpi kiekko on isommalla reiällä. Tämä on ihan tavallinen tämä. Nyt tipahti pihaan. Tuolla on useampikin reikä sitten tuolla. Se voitelee myös sitä liukuputkea noiden aukkojen avulla. Ja tuolta valluu sitten reiästä tänne laakerille. Siitähän tuli ihan hyvästä huomasta, ei muuta kuin takas. Sinne se takertuu kiinni, jospa se siellä meni. Siinä on painelaakeri. Uusi hattu päällä. Ei hemmetti, voiko ihan oikeesti ottaa kiinni sen käpäällä? Noin. On tämä kyllä laakeri hommeli, painelaakeri, asetelma hommeli. Nyt sitä on löydetty ihan pikkusen hakattu tuota reunaa. Meisselin kädellä siinä semmonen ura menee tuolla alhaalla.
Siitä naks, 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 naks. Ja pelti ei pyöri. Olisiko se siinä? Se nyt pyörii se laakeri siinä ja that's it. Ei muuta kuin paikalla. Jospa se pelti pysyy tuolla kiinni, koska mikään muu ei pitele tää laakeria tuolla läjässä kuin tämä onneton pelti. Olisi halunnut tuo pelti olla pitempi. Olisi enemmän löijäämisvarraa tuona, kun ei oo. No can do. Siinäpä painellaan. Olisiko se siinä? Kyllä siinä taisi olla tämäkin mutikkani 1000 grammaa kiloa. Aika lähelle se on painoa. Ja pitäisi olla ne nivellettävät jalat. Taas tullut, että törmää tuonne. Pitäisi olla vaan se taitettava jalka. Ja tuolla rengashommassa tuli paha moka. Tai en tiedä onko se moka, mutta sillä on iso ongelma. Katsotaan sitä lopussa. Sille pitää ruveta keksimään sotasuunnitelma. Ei voi ostaa enää uusia renkaita, kun ne on ostettu. Sillä nimittäin ei pysty ajamaan tuolla vehkeen. Historiallinen hetki taas. Eipä mahu oikein hylsä avaimet tänne. Ui, sehän tukee. Sehän tukee. Se kyllä siinä pysyy. Se on siihen. Vähän musta aukko. Brutaalilla keinolla se siinä. Se on vieläkin alarinteeseen nyököllään. On hirviä tuo maavarhatsa vehkeessä. Hyvä mehtämallin se torri tulee tuosta. Liekkaa tuossa jo kohta 60 senttiä maavarraa. Tuo venttiilikoneisto ei ole nokan korku vielä. Pitää olla tikaput, kun säättää venttiili. Tankki on pohjamaalattu, pitää siihen vettä pintamaali heti miten pintaan. Ja tuolta paljastuu sitten pikkuinen kuoppa, mutta en jaksa ruveta kittaamaan. Tuosta mattapintasta pohjamaalista sitä ei näe vaikka kuinka peilaa. Mutta nyt se ohjauksen ongelma. Tai oikeastaan se liittyy vähän näihin renkaisiin se ongelma. Se ei ole intialaisten vika, mutta se on enemmänkin niin kuin oma vika, kun on otettu leveämmät renkaat 4 tuuman vanteelle. Alkuperäinen rengashan näihin setkoihin on se 5.5, eli semmoinen vähän aika laiha. Niin tuossa nyt meinaa raiettaanko hangata tuohon kummiin kiinni. Siellä on millin 2-3 rako, eli se ihan ei hankaa, mutta se on hyvin lähellä. Sieltä just päivä paistaa läpi. Tuo pitää ruveta korjailemaan, tai ainakin yrittää korjata. Ennen kuin tekee mitään muuta eteenpäin. Jos pitää ruveta purkamaan enemmän vielä auki. Nämä vääntiöt kuulemma ei ole ihan veljeksiä keskenään. Mulla on toinen vääntiö. Kannattaa kuulemma setoriryhmän mukaan niin kokeilla toista vääntiöä. Kiilan paikat voi heittää, kulmat voi heittää, pittuet muodot voi heittää, niin se tilanne voi korjaantua tai pahentua. Niin kannattaa kokeilla toista vääntiöä. A-mallissahan ne menee tuonne vanteen sisään, niin siinä ei ole ongelma, mutta K-malli nostaa tuon raitangon pään tuohon renkaan kylkeen. Ja 6 tuuman profiililla tilanne on ihan sama. No täällä puolella on hyvä tila, tuolla ei tarvitse tehdä mitään, siinä menee sormet väliin. Tuo vasen puoli on ongelma. Ja 6 tuuman profiililla se rengas on vaan 5 milliä
puoleltaan kappeampi, niin se pikkusen auttaa, mutta tilanne on melkein sama siinäkin. Pitää se ilmanpainetta kokeilla ja vaihtaa tuo vääntiö ja no spaceri olisi yksi väliin, mutta menee renkaan pultit sitten vaikeaksi, kun ei yllä. No nytkin on melkein vähän niin kuin liian lyhyet. Tää tuota käyttää siinä paikalla. Tuo muotokin on erilainen. Nämä ei ole veljeksiä keskenään. Niissä on pieniä eroja. Selvä homma. Siitäpä se homma jatkuu ja paljon meni nyt eteenpäin. Mun keolla tuolle niin kuin kasassa. Pääsis sen syöttöpumpun kimppuun. Lyömään sen kiinni ja hilut kiinni ja venttiilisääntö. Heittäkää kommenttia. Saa tilata kanavaa. John moro.